Hei vaan kaikki ihanat ja hyvää uutta vuotta. Mä pistin oikein juhlapaidan juhlapäivän kunniaksi. Tänään kurkataan lukusuunnitelmia ja tavoitteita, mitä mä lupasin tälle vuodelle ja mitä mä lupaan ensi vuodelle. Kirjavuosi 2023. Mun Goodreads-tavoite oli 50 kirjaa ja mä luin 90. Yes, hyvä minä. Helmet-lukuhaaste. Sain luettua sen loppuun jo syksyllä. Syyskuun lopussa luin viimeisen haastekirjan. Aivan upea suoritus. Tänäkin vuonna lupasin lukea omasta hyllystä lukemattomia kirjoja. Ää, edellisenä vuonna olin luvannut lukea 30 ja sitten unohdin täysin ja en saanut luettua niin montaa. Ää, tänä vuonna muistin, mutta meni vähän heikosti, mutta mä sain luettua omasta hyllystä 23 kirjaa. 22 plus 1 kirja, mikä oli vähän niin kuin mun miehen ostama. Ja niin kuin itselleen ja sitten mä luin sen myös. Sanotaan, että 23. Lupasin pitää kirjaa ostetuista ja kesken jääneistä kirjoista ja nyt siitä on vihdoin tullut niin semmonen tapa. Mä en nyt millään keksi sitä sanaa. Se on, niin kuin, se on nyt niin tapa, että tota ei tarvi enää lupailla. Se on ihan itsestäänselvyys. Ja sitten vähän asiaa ostetuista kirjoista. Mä meinasin niinku päästää alleni ja pyörtyä ja kuolla, kun mä katsoin, että mitä mä olin luvannut. Ja mä näin siinä videolla, että paljonko mä käytin rahaa viime vuonna kirjoihin. Mä käytin viime vuonna, siis niinku 2022, mä käytin kirjoihin 273 ,93 euroa 93 senttiä. 2023 mä käytin rahaa 273 ,96 euroa 96 senttiä kolmen sentin ero mun kirjakulutuksessa. Tämä on niinku ihan älytöntä. Miten tää on mahdollista? Apua! Mä pistin Eurojackpotin vetämään. Ö, eka kertaa elämässäni käytin veikkauksen nettisivuja niin kuin veikkaamiseen. En oo käynyt katsoa, että voitinko jotain. Kirjoja ilmestyi minulle ostamalla ja saamalla ö, yhteensä 37 kappaletta. Ja niistä mä olen joko nyt tänä vuonna lukenut tai sitten ne oli jo aiemmin luettuja, niin 18 kappaletta. Postikuluja mulla meni kirjahankintoihin tänä vuonna yhteensä 10 ,50 euroa 50 senttiä. Näistä hankinnoista ilmaisia kirjoja yhteensä oli 14 kappaletta. Siellä oli lahjakirjoja, vaihtokirja, hyllystä löydettyjä kirjoja ja pari arvostelukappaletta. Mun halvin kirja, mitä mä ostin, oli Steven Sposkin elämäni seinäruusuna löysin sen 80 sentillä kirpikseltä. Ja kallein ostamani kirja oli Pekka Kytömäen historian pienmiehiä. Ostin sen suomalaisesta kirjakaupasta ja maksoin 27,95. Kesken mulla jäi kahdeksan kirjaa, mikä oli ihan hyvä luku, ei kommentoitavaa. Summer Book Packet List meni erinomaisesti. Mä sain kaikki listan kirjat luettua, eli luin Eeva Kilven Häätanhun, Frederick Backmanin ahdistunutta porukkaa, Sara Gruenin vettä elefanteille, Ruth Warein huonetoverin, Ali Hazelwoodin Love on the Brainin ja Tuva Janssonin kesäkirjan. Erittäin onnistunut lista. Lupasin seuraavaa vuosi sitten. Luen mitä tulee vastaan. Jos luen TBR-purkeista, niin se on hyvä. Jos en, niin katsotaan se sitten taas vuoden päästä. Mehän nyt kaikki tiedetään, että miten tässä on käynyt. En ole lukenut TBR-purkeista, mutta mitä välii. Öö, mulla oli neljä kirjaa, jotka mä mainitsin, että mitä mä odotan kovasti. Mulla on ne tässä. Kindred. Luin ja tykkäsin tosi paljon. Priory of the Orange Tree. En lukenut. The Henna Wars. En lukenut. Honey and Issues Guide to Fake Dating. En lukenut. Go Team. Mutta eihän mä luvannut. Mä vaan odotin niitä kovasti. Niin kovasti, että heti luin. Ha! Mutta uusi vuosi, vanhat kujeet, 2024 Goodreads-tavoitteeni tulee olemaan 50 kirjaa. Osallistun helmet omasta hyllystä toivoisin lukevani 25 kirjaa. 30 nyt en selvästikään tule pääsemään. Niin kokeillaan kahta viittä. Summer Book Bucket List tulee tapahtumaan, kuten aina. Ja tänä vuonna osallistun myös Bushwordathoniin, josta on tulossa oma videonsa. Jos haluat äkkiä ehtiä myös mukaan, niin linkkaan sen Keilan videon tonne alas. Ja sitten tämmönen aiemmasta poikkeava. Ö, minä haluan tänä vuonna lukea. Piste. Minä luen. Piste. Ei ole vaihtoehtoa, että en lue. Mä olen vuosia sitten postannut Five Star Predictions-videon, jossa listaan videoita, joita ennustan, että nämä tulee olemaan viiden tähden kirjoja. Ennustanko yhä edelleen, että ne tulee olemaan viiden tähden kirjoja? En todellakaan. Mut nyt mä luen ne. Jos muistan oikein, niin siellä on ää, sata kieli, vielä lukematta. Ja sitten aiempien vuosien videoilta tuttu If We Were Villains jota olen kovasti lupailut lukevani, niin nyt vittu luen. Mut luen ne. Kuvaan näistä vlogin. Olkaa hyvä. Sitten on videona kalenteriosuuden aika. Tässä on mun uusi kalenteri. Ostin Tampereen vihkokaupasta, joka on muuttanut uusiin liiketiloihin ja sinne sitten käpöttelin. Kovin hieno Filofaxin kalenteri. Viime vuoden kalenteria. Hinta 30 jotain euroa varmaan. Ää, täytin makskuukauden. Täytetään tätäkin makskuukausia. Jos on yhtään enempää, niin se on sitten vaan hyvä, hieno saavutus. Täällä on tämmöiset kivat tarrat tulee mukana. Sitten täällä on tämmöinen kooste aukeama joka kuukaudelle, missä on to do's, special dates, goals, notes. Sitten tämmöinen pistesivu. Pistesivulle kuvittelen listaavani aina kuukauden luetut kirjat. To do's ää, listaan. Mm, suunnitellut videot ja note olen nyt suunnitellut TBR-listauksen, että mitä aion lukea tammikuussa. Mä oon tälle, silloin kun mä oon tätä aloittanut, tätä kalenteria koristelemaan ja täyttämään, niin mä oon optimistisesti laittanut, että mä tammikuun lopulla julkaisisin five star Predictions vlogin. No en todellakaan, katsotaan sitä sitten joskus myöhemmin, mutta odotettavissa on kevään kirja -uutuuksia ja joulukuun luettuja ja sen semmoista. Uh, Voi paljastaa myös TBR-listaukseni tammikuulle. Uh, There There, jota olen jo aloittanut. Matka Jäänreunalle, joka oli kustantajalta. Ja sitten Paniikki prinsessa-sarjakuva, joka on ollut mulla jo yli vuoden. Ja kirjastosta Aion vapauttaa varaus naisia autismin kirjolla. Kuulostaa tosi mielenkiintoiselta ja näytti olevan aika lyhyt kirja. Mitä luulette, onko tämä vuosi, kun mä saan If We Were Villainsin luettua, vai jääkö se jopa kesken? Ymmärränkö mä siitä Shakespeareista yhtään mitään? Meneekö hermo? Onko tämä se vuosi, kun mä vihdoin kuvaan TBR-purkki-videon? Luultavasti ei. Miten teidän lukutavoitteet menestyi vuonna 2023 ja mitä suunnitelmia teillä on tulevalle vuodelle. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään taas ensi kerralla. Moikka!